Silloin JPS Suomen mestaruudesta täällä kisapuistossa jännittävien vaiheiden jälkeen jatkoajalla ratkaisumaali. Tuomas Rintala, onnittelu voitosta. Mikä oli sun mielestä pelin kuva ja kuinka pelaajan mielestä ja kapteenin mielestä asiat ratkesi kentällä? Kiitoksia ensinnäkin. No, sää vaikutti mun mielestä silleen, että kyllä siitä myötätuulista oli selvä hyöty painaa ja me onnistuttiin mun mielestä siihen alkuun aika hyvin se hyödyntää. Ja sitten toinen puoli aika enemmän ja vähemmän, niin kumpi teki paikoista, niin mun mielestä siihen sitten ratkesi, että aika lähellä oltiin jo voittaa varsinaisella, mutta ei oltu silloin vielä valmiita, mutta onneksi meni nyt näin päin. Tasainen peli mun mielestä, mutta ehkä me sitten omista paikoistamme tehtiin sen verran paremmin. Janne Hauska, Veitaran kapteeni, omat kommentit pelistä. No ei paljon hymyilytä, mutta sitten taas toisaalta jos miettii yleisön kannalta, niin kyllä finaali pitää toisaalta olla tämmönen tiukka mieluummin kuin että toinen veisi sen ihan pystyy vaikka 8-1, niin ei se ole minun mielestä sit niinku tavallaan finaali hattu pois ja onnittelut. Tänään oli JPS-päivä. Meillä oli omat paikkamme, ei käytetty, JPS käytti ja pituutus on suuri, mutta ei heiltä pois mitään. Aivan näin. Mika Hyppönen, onnittelut mestaruudesta vielä kerran ja kysymys valmentajalle. Puoliajalla 3-1 te lähdette johdossa ja tiedettiin se puolen vaihto, aurinko ja tuuli kaikki näin, niin mitä kopissa puhut? No puhuttiin, että ei me voida tiputtaa karvausta, että meidän pitää ihan samalla yrittää karvata kuin eka puoliajallakin, että jos me lähdetään liikaa valuu alta pois, niin meille tulee vaikeuksia ja kyllähän siinä niin kuin Veiterä vyörytti toisella puolella tosi paljon vaarallisia hyökkäyksiä. Mutta sitten taas, että joukkue kyllä pelasi ultrautuvasti ja ei kuitenkaan niin lähemmäksi kuin tasoihin päässyt varata sen peliajalla. Että oli, niin kuin Tume sanoi, niin toisen puolella loppupuolella meillä oli kyllä mun mielestä 2 avopaikkaa, että sitä olisi voinut paikkaa, mutta Eukurin Topi oli eri mieltä asiasta. Vielä Lauri Seekelman, mitkä on kokeneen joukkueenjohtajan ja profiilin ajatukset tällä hetkellä? No, en tiedä, itse asiassa kaikki kunnia JPS:lle ja hieno homma teille ja onnittelut ja nauttikaa. Tänään on se päivä, että teidän pitää nauttia siitä. Niitä harvoin sattuu kohdalle ja kultamitaleita siinä joka jätkä tekee kovin töitä. Se, että joka joukkue tekee töitä ja se on hieno palkinto tuo kultainen mitali. Tietysti harmittaa tällä hetkellä meitä, että se meni ohi suun, että 2 kertaa peräjälkeen saatiin nauttia kullasta ja omat paikkamme oli meilläkin tossa ja se, että niin oli tuossa alkuun puhetta, että marginaalit pieniä virheistä, kumpi onnistuu tekemään, se tekee maalit ja Jyväskylä vei sen pitkän korren tänään tuossa pois ja sanotaan, että mun mielestä ainakin siitä on tyytyväinen, että vaikka hävittiin kulta, mutta meni tällä hetkellä ihan oikeaan paikkaan. Jyväskylän kultamitali. Jyväskylällä oli hyvä noususuhdanne tässä loppukaudesta ja ne tuli hyvin tuohon ja pisti sen kamppariin. Pelit vaikka 8-1 tuli eka matsissa turpaa ja sieltä nousi sieltä suosta ylös ja käänti kampparit. Ja erittäin nälkäinen oli Jyväskylä tänään ja onnittelut vaan siitä, että tietysti harmittaa se, mitä tuossa tapahtui. Itse jääpallosta mielestä ainakin erittäin paljon mennyt eteenpäin jääpallo Suomessa. Tuossa erittäin lahjakkaita, hyviä kavereita. Pystytään juniorimaajoukkueen tasolla ahastamaan näitä isoja maita, jääpallomaita. Se, että vielä kun saataisiin se askel menee eteenpäin, niin pystytään ahastamaan myös A-maajoukkueen tasollakin. Vaadittaisiin niitä halleja tänne Suomeen, että me päästäisiin samalle viivalle näiden isojen maiden kanssa. Hienoa, että oli yleisöä hyvin tänään. Kiitos yleisöllekin. Ja tästä se elämä jatkuu. Aika parantaa haavat ja kiitoksia oikein paljon.
Näin varmasti on. Lauri, otetaan vielä Tuomas tuosta kiinni, mihin Lauri viittasi, nuoria pelaajia. Mitä sanot, siellä on SM veljekset, Hämäläisen veljekset, Saku Hämäläinen tekee ratkaisumaalin. Minkälainen on joukkueen kipparikommentti teidän nuorisokartista? Tietysti Jaakko Hyvöstä unohtumatta ja muita nuoria. No kyllä poikien potentiaali tiettiin ja oli ne meillä siellä niinku ratkaisun rooleissa koko ajan ja viime vuonna eivät ollut ihan ehkä niin kypsiä siihen tai ei tietenkään muutkaan oltu, mutta vuodessa näköjään tapahtuu ihmeitä. Että on se Sakukin aika kylmäverinen poika laittaa palloa maaliin sitten kun se paikka tulee, että on niiden varaa hyvä rakentaa. Hyvä. Tässä vaiheessa onko vielä muun median edustajilla kysymyksiä? Taisi tulla tyhjennettyä pankki tuolla kentällä. Kiitoksia teille. Sen verran annan vaan Jyväskylän yhden vinkin, että maanantai kannattaa ottaa vapaa. On. Kiitos. Kiitos. Oli voittu.